Tällä hetkellä meillä aineistoja käsittelee arviolta 5 ihmistä. Se vähän vaihtelee työtehtävien muutosten mukaan. Ja sitä käsitellään sekä osa-aikaisesti että kokoaikaisesti työssä. Tässä näette vähän mun esityksen sisältöä. Ensin kerron teille vähän, mikä on kvantitatiivinen aineisto, mitä se anonymisointi on yleisesti ja mitä se on käytännössä. Ja neljäntenä kerron vielä sitten semmoisia käytännön esimerkkejä, mihin kannattaa kiinnittää huomioon siinä vaiheessa, kun tekee anonymisointia. Esityksen alalaidassa voitte seurata, että missä kohtaa tämä esitys etenee. Heti alkuun voisin kysyä, että miten moni teistä on vastannut kyselyyn viimeisen 6 kuukauden aikana? Suuri enemmistö selkeästi. Eli suurin osa teistä tietää, että minkälainen kvantitatiivinen aineisto voi olla, koska ne on erittäin usein kyselyjä, jotka on kerätty käyntikyselynä, puhelinkyselynä tai internetkyselyinä. Kvantitatiivinen aineisto voi myös olla erilaista mittausdataa, asiakirja-aineistoja tai rekisteriaineistoja. Yleisesti havaintoyksikkönä on nimenomaan se ihminen, joita tekin olette monet täällä. Ja sen lisäksi se voi myös olla erilainen ilmiö, maantieteellinen alue, taloustieteellinen joku kauppatase. Eli voi olla mitä erilaisempia, mutta yleinen tai ehkä meille arkistoiduista aineistoista useimmiten sen on henkilö. Ja kvanttidata on sellainen, joka on tallennettu havaintomatriiseiksi. Tietoarkistossa, kun me saadaan se aineisto käsittelyyn, niin aluksi me aina tunnistetaan ne muuttujat ja tarkistetaan, että ne vastaa sitä, mitä niiden pitäisi olla. Sen jälkeen me lisätään muuttujien dokumentaatiota, eli kysymystekstit katsotaan, että ne on kohdallaan ja että vastausvaihtoehdot on varmasti oikeanlaiset. Ja sen lisäksi tarkistamme, että pitääkö muuttujista poistaa tietoa tai pitääkö niitä luokitella sen takia, että siellä on tunnisteita. Ja tämä on nyt se tämän päivän ydin. Ja vielä tarkennukseksi moni varmaan tietää, mikä on muuttuja, mutta se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi yksittäinen vastaus siellä, että tähän kysymykseen on vastattu näin, niin se on se muuttuja. Ja se, että me poistetaan ja luokitellaan niitä muuttujia, niin se on sitä anonymisointia. Eli tarkoituksena on häivyttää sitä vastaajan tunnisteellisuutta. Yleisesti anonymisointi on sitä, että niitä muuttujia poistetaan ja luokitellaan, ja se on juuri syy, että me saadaan se anonymisoitu aineisto, joka me voidaan pitkäaikaissäilyttää tunnisteettomana ja jota voidaan käyttää jatkotutkimuksessa monipuolisesti. Arja jo esittelikin EU:n tietosuojatyöryhmän artikkeleita. Ja tässä on tämmöiset 3 pääkohtaa, joita he korostaa, mitä pitää arvioida silloin, kun tehdään anonymisointia. Eli onko yksilö edelleen mahdollista tunnistaa joukosta? Esimerkkinä, tunnistaako Leena omat vastauksensa aineistosta, kun hän tietää, että hän on vastannut tähän kyselyyn. Toisena, onko tietojen yhdistäminen yksilöön edelleen mahdollista? Ja tästä esimerkkinä se, että pystyykö vastaukset yhdistämään Leenaan, vaikka ei ole tiedossa, että onkohan se Leena vastannut tähän kyselyyn. Ja kolmantena on sitten se, että voidaanko yksilöä koskevat tiedot päätellä. Eli esimerkiksi se, että siellä on joku henkilö vastannut ja kuuntelee paikallisradioa ja lukee tiettyä sanomalehteä, josta voidaan jo päätellä, että kyseinen henkilö asuu tietyssä kunnassa, josta voidaan saada vielä lisätietoja. Ja kaikkia näitä vaihtoehtoja ja yleensä anonymisointia pyritään korostamaan niin, että onko se vastaajan tunnistaminen mahdollista kohtuullisin keinoin. Tässä on esimerkki nyt tuosta edellisestä, mitä puhuin. Eli voitte mielessänne arvioida, että onko näistä kuvista mahdollista tunnistaa, että kenen jalat on kyseessä. Tai onko mahdollista yhdistää ylävartalo ja jalat.
Tai kolmantena, voidaanko päätellä, kenen jalat on kuvassa? Mä voin paljastaa teille, että nämä kaikki valokuvat on eri valokuvaajien ottamia, eli kyseessä ei ole kenenkään jalat, tai jalkoja ja päitä ei voi yhdistää, mutta siellä on erilaisia tekijöitä, mistä helposti aletaan jo miettimään, minkä takia juuri kyseinen pää voisi olla kyseisiin jalkoihin kuuluva. Käytännön anonymisointia. Eli silloin kun tietoarkistoon annetaan niitä aineistoja arkistoitavaksi, niin me toivottaisiin, että ne olisi kaikki jo siinä vaiheessa anonymisoituja. Mutta tosiaan usein me kumminkin sit vielä käsitellään niitä edelleen, että varmasti taataan se anonymiteetti. Ja nyt tämän päivän aikana te tuutte saamaan useita erilaisia ohjeita, miten voidaan anonymisoida, mutta se pitää aina kumminkin on aineistokohtaisesti suunnitella ja määritellä, että onko just nämä käytännöt hyviä tälle aineistolle. Eli aina pitää muistaa se anonymisoinnin aineistokohtainen suunnittelu. Jos te tämän seminaarin jälkeen haluatte käydä tutustumassa eri ohjeistuksiin, niin tuossa on linkki tuonne meidän aineistonhallinnan käsikirjaan, josta tähän olen nostanut kolme yleisintä tapaa, miten voidaan anonymisoida juuri kvantitatiivisia aineistoja. Eli ensimmäisenä vaihtoehtona on se muuttujan poistaminen, eli jos siinä on paljon tunnisteita siinä muuttujassa, niin se voidaan poistaa kokonaan aineistosta. Toisena on arvojen uudelleenluokittelu sekä arvojen harkinnanvarainen luokittelu. Niissä on pieni vivahdeero. Ja kolmantena yleisimpänä keinona on tunnisteiden poistaminen avointen kysymysten vastauksista. Eli jos siellä on kysytty avona, että mitä harrastat, niin sit siellä saattaa olla yllättävänkin tarkkoja vastauksia, mitä ihmiset harrastaa. Muuttujan poistaminen, joka on ehkä se, no ne on kaikki yhtä yleisiä, mutta esitellään ensimmäisenä muuttujien poistaminen. Muuttujia käsitellään niin, että jos siellä on tunnisteita, niin toimitaan sen mukaan, minkä tasoisia ne tunnisteet on. Ne voi olla suoria, vahvasti epäsuoria tai epäsuoria. Ja vahvoja, suoria tunnisteita ovat ne, jotka kertovat suoraan henkilöstä, eli juuri henkilötunnus, nimi, osoite. Sitten vahvoja epäsuoria tunnisteita ovat ne, jotka viittaavat henkilön välillisesti. Eli se ei suoraan, esimerkiksi autorekisteritunnus ei suoraan kerro, kuka ihminen on, mutta sen voi selvittää välillisesti, että kuka tämän auton omistaa. Ja sitten epäsuoria tunnisteita ovat sellaiset, kuten kunta, maakunta, ikä, sukupuoli, jotka ovat aina vähän aineistokohtaisesti enemmän tunnisteellisia tai vähemmän tunnisteellisia. Ja suorat tunnisteet ja vahvat epäsuorat tunnisteet poistetaan aineistosta, ja epäsuorat tunnisteet tulee aina arvioida, että pitääkö niitä esimerkiksi luokitella. Ja luokittelua voidaan tehdä kahdella tavalla, eli yleisellä tavalla ja sitten harkinnanvaraisella luokittelulla. Ensimmäisenä perusluokitteluna on juuri se, että voidaan yhdistää vastauksia luokkiin. Esimerkiksi ikämuuttoja voidaan yhdistää 5 ikävuoden luokkaan, jolloin se on jo selkeästi anonyymimpi. Harkinnanvaraista luokittelua on se, että voidaan karkeistaa tai poistaa ääriarvoja vastauksista. Eli esimerkiksi jos vastaajista vain yksi ihminen on 80 ja yksi on 75, ja ne on selkeästi poikkeavia siitä kokonaisjoukosta, niin voidaan yhdistää vanhimmat iät siihen, että ne on yli 50-vuotiaat tai alle 16-vuotiaat. Voidaan myös tehdä niin, että jos on huomattavasti poikkeavia arvoja, niin ne voidaan yhdistää luokkaan muu. Eli sinne voidaan sitten laittaa hyvin yksityiskohtaista tietoa antavia vastauksia. Ja tähän luokitteluun me käytetään paljon Tilastokeskuksen alue- ja henkilöluokituksia, jotka helpottaa johdonmukaiseen luokitteluun ja siihen, että miten voidaan tehdä siitä anonyymiä, mutta sellaista, että se informaatio säilyy. Sitten on näitä
tunnisteita, joita ihmiset on vastanneet avovastauksiin esimerkiksi. Ja niissä voi olla myös näitä kolmansia osapuolia esittäviä tietoja, jolloin pitää myös olla erittäin valppaana, ettei jätä sellaista tietoa aineistoon. Sieltä voidaan sitten poimia aina ihan yksittäisiä pätkiä, että mitä muutetaan hieman anonyymimpaan muotoon. Ja esimerkkinä nostin juuri tuohon tuon humppilan, että jos on, ei saa tulla selville, että mistä kunnasta on kyse, niin se voidaan muuttaa esimerkiksi muotoon maaseutumainen kunta Varsinais-Suomessa. Ja aina kun tällaista anonymisointia tehdään, niin se on hyvä jollain tapaa erottaa sitä alkuperäisestä tekstistä, jolloin esimerkiksi hakasulut on hyvä tapa siihen. Ja tärkeää on just tehdä se alusta loppuun samalla tavalla, jotta jatkokäyttäjä tunnistaa, että mitkä on niitä tehtyjä muutoksia. Ja tässä taas muistutan siitä, että aina pitää arvioida tapauskohtaisesti, mitä asioita pitää anonymisoida ja miten arkalaatuinen aineiston aihepiiri on ja montako taustamuuttujaa on annettu aineistosta. Sitten mihin tulee kiinnittää huomiota? Tässä tulee nyt useampi dia, missä on kaksi kysymystä, jotka toivon, että ne jää teidän mieleen. Ja siinä vaiheessa, jos jossain vaiheessa teette anonymisointia, niin näihin kysymyksiin kannattaa palata. Eli ne on sellaisia, joita kannattaa miettiä siinä vaiheessa, kun tekee anonymisointia tai on suunnittelemassa sitä, että mitä kaikkea tekee. Eli tulee miettiä, paljonko muuttujat antavat yksilöllistä tietoa vastaajasta. Esimerkiksi jos siellä on työ, opiskelu tiedossa vastaajasta tai kotikunta tai kaupunki. Tässäkin on monia muita vaihtoehtoja, mitä tähän voisi listata, mutta juuri sellaisia muuttujia, jotka antavat hyvin yksilöllistä tietoa. Ja sitten toinen kysymys on, että mitä vastaus kertoo suhteessa muualta saataviin tietoihin. Eli nimenomaan nyt puhuttiin noista sosiaalisen median aineistoista ja siitä, että verkossa on hirveästi tietoa tarjolla. Niin aina pitää arvioida, että mitä olemassa oleva tieto on suhteessa siihen, mitä muuallakin on jaossa. Ja näitä on juuri verkossa julkaistu materiaali, erilaiset julkiset asiakirjat, mahdolliset lehtijutut, mitä on kirjoitettu, tai niin sanottu yleisesti tiedossa oleva. Ja tässä on nyt esimerkkejä käytännössä, minkälaisiin asioihin voi kiinnittää huomiota. Eli jos on aineisto, jossa on vastaaja, josta tiedetään, että hän on ollut luonnonsuojeluyhdistyksen puheenjohtajana vuonna 2015, muualta saataviin tietoihin suhteessa se saattaa paljastua, sillä usein järjestöjen ja yhdistysten nykyiset ja vanhat hallitukset on täsmällisesti nimenmukaisesti kirjoitettuna nettisivuilla. Ne saattavat olla esillä julkisissa asiakirjoissa, jolloin tämä tieto, että minä vuonna kukakin on ollut minkäkin yhdistyksen puheenjohtaja, kertoo jo suoraan ihmisen. Toisena esimerkkinä on tilanne, jossa vastaaja on kertonut työskentelevänsä ratikkakuskina. Raitiovaunuja on toistaiseksi vielä vain Helsingissä, ja tässä tapauksessa voidaan suoraan päätellä, että vastaaja työskentelee Helsingissä. Ja jos aineisto on sellainen, josta ei saisi selvitä, missä vastaaja asuu tai missä hän työskentelee, niin tässä jo tulee yllättävän paljon tietoa. Kolmantena esimerkkinä on tilanne, missä tiedetään, että vastaajana on mies. Hän työskentelee kaupunginjohtajana Kainuun maakunnassa. Tässä tilanteessa voidaan suoraan selvittää, kuka henkilö on kyseessä, sillä mies, joka toimii Kainuussa kaupunginjohtajana, tarkoittaa, että hän toimii Kainuussa olevassa kahdesta kunnasta toisessa kaupunginjohtajana, joista vain toisessa on mies kaupunginjohtaja. Lisäksi
tällaiset julkishallinnollisten tehtävien tiedot on usein tallessa erilaisissa asiakirjoissa usean vuoden ajalta. Neljäntenä esimerkkinä on tilanne, jossa henkilöstä on tiedosta, että hän on päässyt opiskelemaan sosiaalityötä vuonna 2012, jonka lisäksi hän on kirjoittanut pro gradu -tutkielman ulkomaalaisten uhrikokemuksista. Suhteessa muualta saataviin tietoihin pitää huomioida, että edelleen joitakin opiskelijavalintojen tuloksia julkaistaan verkossa, eli mahdollisesti hänen nimensä on julkaistu verkossa, joka on päässyt opiskelemaan tuona vuonna sosiaalityötä. Tämän lisäksi pro gradu -tutkielmat ovat usein myös julkaistuna verkossa, ja jos tietää, mistä yliopistosta kyseinen vastaaja on valmistunut ja suorittanut pro gradu -tutkielmansa, on melko helposti selvitettävässä, että ketkä ovat tehneet gradunsa ulkomaalaisten uhrikokemuksista. Suhteessa nyt tähän mennessä esitettyihin voitte katsoa tätä lehteä, joka on tavallaan nyt se vastaaja, yksittäinen tunnistettava henkilö siellä aineistossa. Se voi olla silmien edessä yksin mitään sanomattomana, mutta usein yksikin asia yhdistää toiseen, ja siinä vaiheessa, kun on kädessä lehti, siitä näkee jo, että mistä puusta tai pensaasta se on peräisin, onko se nuori vai vanha, onko se ollut maassa pitkään vai onko se kuiva kostea. Niin vastaavasti aina pitää arvioida, että vaikka on yksittäinen vastaus, niin se on yhdistettävässä moniin tietoihin, mitä ei edes tarvitse välttämättä selvittää hirveästi. Tässä oli nyt yleistä kvantitatiivisista aineistoista ja niiden käsittelystä. Ja seuraavassa osiossa esittelen sitten vielä semmoisia käytännön esimerkkejä.